Hirvi. Juomatestissä täällä on hardsporttia kuplaverellä. Ja tuossa minä sitä valmiiksi jo sekoitin. Oiko tulee tuoksusta vanhat uimahallireisut mieleen. No, sitten maistamaan. Tekipäs se höpyä. Joo, kyllä tämä vaan on oikein maukasta. Oikein mukava tommonen sitruunainen maku. Tässä kyllä ehkä vähän nostalgiapisteitä nytten on, mutta kyllä minä tälle arvosanaksi annan 4,5/5. Noin, mukavat päivät kaikille. Se on morjes.